No niin, nauhoitus päällä, niin voidaan jatkaa. Eli ö, toivottavasti olette jo joskus löytäneet karttahimmeliin, mutta löytyy hakukoneilla, löytyy myös semmoinen sivu karttahimmeli.fi, mutta se on ainoastaan nyt tämmöinen etusivu, että mistä nyt pääsee tänne itse karttaan. Ö, Siellä on myös linkit appiksiin ja dokumentaatioon. Tota, Dokumentaatiossa kannattaa käydä katsomassa. Siellä on aika hyvä hakutoiminto, että jos etitte johonkin asiaan niin kuin vastausta, niin käyttäkää sitä hakua. Sinne ohjeisiin, eli tämä on se ruutu, kun tulee näkyviin. Jaha, joku on tehnyt jonkun merkinnänkin. Tämä on se ruutu, kun tulee näkyviin, kun tämän käynnistää tämän sovelluksen, eli se operatioiden tunnus ja partion tunnus pitää antaa. Mutta täältä on tämä ohjenappi, niin sitä kautta löytyy dokumentaatio ja tuolla ylhäällä on hakuruutu. Nyt kuuluu aika paljon mökää sieltä teidän härvelistä. Niin hakuruudusta voisitte etsiä vaikka niitä paikan niin asioita mikä voisi olla reittiin alueen piirtäminen näin poispäin. Että toi on aika toimiva toi hakutoiminta. Käyttäkää siitä, tuota saa englanninkielisenkin versio, joka on melkein synkässä. Siellä on muutama linkki myöskin webinaaritallenteisiin. Tämmöinen varsinainen käyttöohje sivusto on sitten siinä vielä niin kuin omana alakohtanaan. Tämä vasemman reunan palkki ei näy pienemmällä laitteella katsottaessa, että se on vähän hämäävää, mutta se löytyy sitten jonkun napin takaa. Joo. Mennään sitten vähän tähän karttaan tutustumaan. Eli kun zoomailee tätä karttaa, niin se aina valitsee parhaan kartan sille zoomitasolle. Eli tällä tasolla nyt löytää helposti sen paikan, mikä nyt ollaan menossakin. Ja sitten kun zoomataan vähän lisää, niin tulee näitä vähän lisää teitä sinne. Ja sitten tulee tämmöinen versio, missä nyt näkyy jollakin tavalla niin kuin metsäalueet ja muut alueet. Ja maastokartan nyt kaikki tuntee, eli sama maastokartta kuin on monessa muussakin. Tämä on tämä kuvallinen versio. Ja sitten kun zoomataan vielä lisää tarkemmaksi, niin se vaihtaa tähän muurahaiskarttaan, eli MapAnttiin. By the way, MapAntin tekijät pyörittää tällä hetkellä tämmöisiä virtuaalisuunnistuksia, että jos haluatte osallistua suunnistukseen Marsissa, niin routekätket.net sivulta löytyy tämmöiset virtuaalisuunnistukset, että voit mennä katsomaan. No niin, tuli hyvä demoefekti. Joo, niin, mikä on muurahaiskartta? Eli muurahaiskartta on laserkeilausaineistosta ja tuosta peruskartta-aineistosta niin kuin automaattisesti muodostettu tämmöinen suunnistuskartan näköinen kartta. Se, mikä siinä niin kuin ero tässä maastokartasta on, että korkeuskäyrät on tosiaan koneen tekemät, tai sen keilausaineiston mukaan tekemät, ja ne on jossain määrin myös tiheämpiä, että sitä saa ehkä paremman kuvan siitä maaston todellisesta muodosta. Että nämä käsin piirretyt korkeuskäyrät taiteilijan piirtämänä, niin niissä saattaa usein olla semmoisia yleistyksiä, mitkä vähän niin kuin antaa vähän vääränkin kuvan siitä tilanteesta. No täällä on kyllä Mikkelissä yllättävän hyvä kartanpiirtäjä ollut, että äkkiseltä ei löydä semmoista paikkaa, missä nyt ihan hirveästi eroisivat. No tossa ehkä esimerkiksi tämä Ristilammen mäen länsipuoli, niin tuossa nyt voisi kuvitella, että se on tuommoinen loiva rinne, jossa on jonkinlainen jyrkänne.
mutta sitten kun zoomataan, niin se onkin vähän terävämmät ja ainakin jossakin kohtaa, ja nämä jyrkänteet on tässä vähän ylempänä, eli tämä piirtää jyrkkiä kivikoita tämmöisenä mustina täppinä, että ne on joko jyrkänteitä taikka sitten näkyvää kiveä sitten, niin täältä saa niin vähän paremmin kuvaa sitä, mitä se oikeasti on. Ja vihreä väri on sama kuin suunnistuskartassa, eli mitä vihreämpää, niin se enemmän puskaa. Niin se auttaa myös sen ymmärtämään vähän sitä, kuinka helppoa ja hyvä näkyväisyys siellä myöskin on. Ja oranssi on tosiaan sitten aukeita. Ja sitten kun zoomataan vielä lisää, no, sinne tulee nyt tuolla, niin se vaihtaa automaattisesti tähän ilmakuvaan. Eli tässä on niin idea se, että maastossa kun on hanskat kädessä kännykän kanssa, niin et sä rupea minkään valikon kautta vaihtamaan karttoja, vaan suoraan zoomaamalla voi niin kuin mennä tarkastelemaan sitä asiaa tarkemmin. Ei tarvitse niin kuin välittää sen kartan valinnasta. Jos sitten haluaa jonkun tietyn kartan valita, niin tältä oikealta pystyy sen tekemään. Ja no Map Anti voi laittaa sille, että se on vähän kauempaakin näkyvissä. Taikka sitten esittäessä joskus tämä vektorikartta on näppärä, kun se on ehkä vähän vähemmän tuhruinen tai vähemmän niin kuin täynnä kaikkea merkintöä. Ja osoitekartta. Varsinkin taajamassa tämä on ihan hyväksi osoittautunut, että sillä ainakin alueiden piirtäminen tai hahmottaminen voi olla helpompaa kuin esimerkiksi maastokartalla taikka jollain muulla. Mikkeli ei tainnut olla yksi niissä kaupungeissa, joissa olisi tarkkoja ilmakuvia tarjolla, vaan niitä yrittänyt keräillä semmoisissa paikoissa, missä on kaupungin tarkat kuvat tarjolla, niin ne on myös himmelin kautta näkyy sitten. No täällä on tämmöinen vaalena-kartta, eli kun siinä on näitä merkintöjä, niin sitä voi vähän vaalentaa, niin ne merkinnät näkyy paremmin. Tässä nyt varmaan oleellisimmat tähän hätään. Ja sitten voitaisiin oikeastaan mennä merkintöihin noin niin kuin tuon maastopartion kannalta. Eli tuolta ohjesivulta löytyy myös semmoinen muutaman sivun taikka semmoinen printattava versio muistaakseni, jossa on nämä perusnapit selitetty. Android-vehkeissä jos käyttää, niin sama kuin kaikissa muissakin karttaohjelmissa, että virransäässä pitää kytkeä pois päältä, että se toimii myös sitten taustalla pidempään kuin muutaman minuutin. Ja muuten napit onkin jo käyty läpi. No sitten no toi kartan keskitystila nyt ehkä on semmoinen mitä voisi käydä läpi. Eli otetaan mun kännykkä täältä, jos löydetään. Niin otetaan kännykkä reitille. Jos se ei sekoa tähän. Katsotaan. Eli kun täältä painaa tämän keskitystilan, niin se menee siihen pisteeseen, missä GPS on. Ja sitten kun painaa tämän toisen kerran, niin se menee tämmöisen suunnistusmoodiin. Ja silloin tämä kääntää karttaa sen mukaan, mihinkä ollaan joko menossa, taikka sitten, jos olet paikallaan, niin mihinkä sen kännykän kompassi näyttää. Ja silloin, kun menet tarpeeksi rivakkaa vauhtia, niin se näyttää myös semmoisen suuntaviivan tuossa, mikä on itse asiassa varsin tarkka indikaattori siitä, että mihinkä suuntaan ollaan
ollaan etenemässä. Ja tästä pääsee pois painamalla 3. kerran sitä. Eli näissä tiloissa sitä karttaa ei voi sitten liikutella. Sitä voi pyörittää. No nyt mulla ei ole sopivaa. Eli sitä voi kyllä pyörittää, mutta ei liikutella. Että tämä on joskus hämännyt ihmisiä, että hei, miksi kartta ei liiku. Nyt syy on ollut se, että nappi on väärässä asennossa. No sitten, kun sen kartalle rupeaa tulemaan niitä ihmisten liikkumahäntiä, niin täältä voi rajoittaa se hännän pituutta. Ja tämä vaikuttaa ainoastaan siihen, mitä sun omalla laitteella näkyy. Eli tämä ei vaikuta mihinkään tallennetun reitin pituuteen eikä mihinkään sellaiseen, mutta joskus on parempi, että näkyy pidempi häntä, joskus on parempi, että näkyy vain lyhyempi häntä. Koirapartiota yritän muistuttaa, että laittakaa nyt ainakin 4 tunnin häntä, että huomaatte, kun tuutte omille jäljille, kun puoli tuntia on se oletus ja se menee aika äkkiä ohi. Joo, mutta mennään merkintöihin. Elikkä, olinkohan mä nyt samoissa operaatioissa molemmilla, toivottavasti. Ja no siellä oli se yksi merkintä, niin mennään sinne. Mä kerron kohta näistä ominaisuuksista lisää, mutta no joo, nyt on periaatteessa sama paikka molemmilla kartoilla täällä. Kännykällä tulit zoomattua sen verran, että kännykän ruudulla resoluutio oli sitä mieltä, että toi map-antti on parempi jo tuolla resoluutiolla, niin sen takia se näytti nyt eri karttaa kuin tässä selaimella. Ja merkinnän lisääminen tapahtuu plus-merkistä, vaihdetaan kieli. Tästä mieltymyksestä löytyy sitten tämmöistä kivoja valintoja, että voi laittaa tuuliviirejä päälle, taikka skaalapalloja ja kompassipohjausviivoja, ja jos ilmansuunnat menee sekaisin, niin kannattaa laittaa nekin päälle, niin saa tämmöiset apuviivat tänne. Ja se kertoo, että pohjoinen on tuolla ja itä ja länsi ja luode ja koillinen, bla bla bla. Ja tämä osaa myös nyt näyttää se erannon, että se kartta on tosiaan kompassisuuntaan noinkin paljon pinossa Mikkelin kohdalla. Otetaan nyt muutama turha pois täältä, mutta tätä saa myös kielen tosiaan valita, että jos haluaa puhua ruotsia, niin sekin onnistuu. Näin. Annetaan olla toi. Eli niin, merkinnän lisääminen, niin plus-nappia, ja sitten tulee niin kuin vaihtoehdoiksi 6 tämmöistä niin kuin pistemerkintää, havaintomerkintää, kännykällä saman, täällä oli tämä väärä kieli. No niin. Kännykällä samat asiat totta kai. Ja nämä nyt on tehty koirapartion silmällä tai näkövinkkelistä, mutta niitä nyt voi käyttää sitten miten nyt haluaa, mutta itse käytän itse yllättävän paljon myös koirapartiosta muu merkintää. Eli voitaisiin nyt laittaa sitten joku merkintä tänne kartalle. Laitetaan vaikka tuon, mä nyt yritän saada näkyviin se samaan aikaan. Laitetaan vaikka tuonne mäen päälle merkintä, eli siirretään karttaa, tuolta tulee ohjeita tarvittaessa. Jos haluaa, niin siihen voi laittaa myös sellaisen suuntanuolen. Että jos halutaan vaikka, että kuuluu ääniä tai näkyy valoa tuolta päin, niin siihen voi laittaa suuntanuolen, että näkyy valoa tuolta ja painetaan tallenta. Ja se tallentaa tuon suuntajutun, se tallentaa myös tuulitiedot lähemmiltä tuuliasemilta, näyttää lentoasema ja partela, ja koordinaatit. No myös kepsitarkkuus näkyy sitten sillä merkintähetkellä siellä. Ja kuului ääntä.
voidaan laittaa lisätietoihin. Ja tämä merkintä tallentuu joko painamalla tuossa suljen napissa tai ihan vaan painamalla tänne ohi että nyt se on tallennettu sinne. Tuolla vilahtaa pyöryllä silloin, kun se juttelee palvelimelle ja lähettää sitä tallennettavaksi. Jos olette metsässä, jossa verkko ei kuulu, niin se ei haittaa. Eli no, se lähettää sen sitten, kun verkko tulee takaisin, mutta toi pyöryllä jää tuonne pyörimään sitten siksi aikaa, kunnes verkko tulee takaisin. Niin jos joskus ihmettelette, että miksi se jää pyörimään, niin se johtuu siitä, että yhteys on poikki. Täällä alhaalla näkyy myös tämä reaaliaikayhteyden tila. Että jos sieltä näkyy jotakin muuta kuin connectit, niin silloin teillä on joku häiriö verkossa. Mutta kaikki toimii ilmankin verkkoa melko mukavasti. Toki uudet merkinnät ei teille päin välity. Joo, no sitten täällä on piirtotoimintoja. Niihin mennään kohta lisää, mutta tehdään nyt semmoinen oletus, että tähän nyt on annettu partiolle joku alue. Eli alueita voidaan piirtää valitsemalla se alueiden piirtotyökalu ja sitten klikkailemalla näitä niin kuin haluttuja kulmapisteitä sinne kartalle. Älkää piirtäkö alueita korkeuskäyrien mukaan, kun ne korkeuskäyrät ei näy siellä maastossa. Mieluummin laaksoja tai kukkuloita tai ojia tai tämmöisiä näkyviä juttuja soita käyttäen. Niin tulee niin kuin suunnistettavia rajoja niille asioille. Ja sitten tämä piirto loppuu, painatte uudestaan viimeistä pistettä. No, joskus pitää piirtää hyvin tarkkaa juttua. Esimerkiksi pitäisi koira tai polkua pystyä seuraamaan ja sormella se tökkääminen ei aina kauhean tarkkaa, niin voi laittaa tuon tähtäimen tuohon halutulle pisteelle ja painaa plussaa. Ja taas siirtää ja painaa plussaa, niin se tekee siihen niin kuin tarkan merkinnän. Eli näin pystyy piirtämään tarkkojakin alueita. Ja se näkyy totta kai nyt tuollakin sitten. No niin, eli jalkapartio nyt ehkä harvemmin piirtelee itse näitä niin kuin alueja, näitä merkintöjä, mutta koirapartiot varsinkin käyttää näitä suunnitelmaviivoja ihan omaksi avukseen hahmottamaan, miten sitä aluetta halutaan käyttää ja kulkea. Niin suunnitelmatyökalu on niin kuin tehty sitä varten, mutta tälle voidaan piirtää vaikka jalkapartiolle haluttu niin kuin kiertosuunta tai reitti tai miten nyt halutaan kanssa käyttää. Tässä nyt, niin kun sitä piirretään, niin tässä näkyy noita numeroita, niin tuossa toi 250 metriä on se koko piirron pituus tuolta alkupisteessä lähtien, ja tuo 54 metriä, mikä näkyy tuossa vasemmassa yläkulmassa, niin se on tätä viimeisimmän segmentin pituus. Että jos piirrätte niin kuin määrämittaisia koirakuvioita, niin voi käyttää siihen, taikka sitten siirtää tämä ilmakkoruudukko, niin kuin joku kutsuu, niin halutulle kohdalle, ja sitten voidaan piirtää 50 tai jonkun muun metrimäärän mukaisia viivoja. Ja tämä on sama juttu, että painetaan uudestaan niin kuin loppupisteessä, niin se tallentaa sen. Ja suunnitelmassa sille voidaan antaa nimi ja lisätietoja. Noissa havaintomerkinnöissä oli pelkkä lisätieto, niin laitetaan nyt vaikka joku tämmöinen kulkusuunta tai joku tämmöinen, niin se nyt näkyy tuolla viivalla. Ja voidaan laittaa lisätietoja. Yksi, mihin tätä voi käyttää myös niin kuin maastopartion mielessä, on raportoida tästä alueesta jotakin.
että kun te olette käynyt siellä alueella, niin te olette se silmät ja korvat sille etsinnälle, niin tähän alueeseen laittaa vaikka tätä lunta oli puolisääriä, tai mitä ne sitten olikaan, mikä oli niin kuin tavallaan yllättävä asia tai näin. Eli sillä voidaan myös kertoa tai tallentaa niitä asioita, että onko siinä alueessa jotakin erikoista, niin sen kun laitatte ne tonne muistiin. No sitten tässä on vähän hienostelua, että jos meillä on päällekkäin monta asiaa, eli nyt meillä on päällekkäin sekä pistemerkintä tai havaintomerkintä, että tämä suunnitelma, että tämä alue, niin tämä yrittää olla fiksu, että jos siinä on niin kuin zoomattuna, niin näkyy nämä kaikki kolme, ja tökkäätte tuohon, niin se yrittää se avata se henkilön, jos tökkäätte tuohon, niin se yrittää sen suunnitelman, mutta tämä alue ei sitten aukea niin kuin millään, vaikka kuinka tökkii. Eli alueet on just sen takia, että koska alueilla on niitä merkintöjä, ja ne on yleensä ne, mitä halutaan avata, niin niitä ei saa auki tässä näin läheltä, vaan se koko alue pitää näkyä ruudulla, että sen alueen saa auki. Sama täällä kännykän puolella, että noi ei aukea ennen kuin zoomataan. Aha, zoom ei toiminutkaan tuolla hiirellä. Ennen kuin zoomataan se koko alue näkyviin tuohon, niin sitten se alue aukeaa. No jos nyt tökkää tuohon henkilön päälle, se vielä valitsi sen, mutta täällä se taitaa nyt sitten ehdottaa, että nyt en pysty sanomaan, mitä sä haluat. Eli siinä on nyt 3 kohdetta päällekkäin, niin se antaa valita täältä sitten, että mitä sä näistä tarkoitit. Niin, no mä tarkoitin henkilömerkintää, selvä. No sitten maastopartion kannalta olisi kiva myös löytää sinne paikalle. Ja siihen on apuna täällä tämmöinen auton kuva. Tuossa varmaan ei onko siellä kartassa mapsi asennettu? Ei ole. En kirjaudu sisään. Miten mä pääsen takas? Ei olisi kannattanut kokeilla No, justi. En tiedä, mihinkä tilaan se meni mun emulaattori kännykässä, mutta se voi käynnistää sitten aina uudestaan. Ja kun te liitytte siihen operaatioon, niin se aina zoomaa sille alueelle, missä on niitä merkintöjä. Jos niitä on ympäriinsä hajallaan, se zoomaa vähän eri tavalla. Jos tämä kännykkä on pois verkosta, onko meillä VLAN päällä? En tiedä. Missä on? No, laitetaan tuolta. Tässä kännykässä ei näkään VLANia ollenkaan. Voi. Niin nykyisellään tämä oli siellä wifi. No nyt se ei ole verkossa. Niin vaikka tämä nyt sammuttaa tuon sovelluksen takaa, jos se kaatuu ikävä kyllä, ja ei ole verkkoa, niin tämän saa nykyään käynnistämään. Ja jopa merkinnät näkymään kartalla ja liittymään siihen operaatioon. Ainakin pitäisi näkyä. No ei näkynyt. Tää leikataan sitten pois. Eikö suorissa se kestää 5 sekuntia, että se suostuu käyttämään sitä. No eikä. No niin, tästä tuli demoefekti. Olisi pitänyt toimia. Hutkitaan, mikä meni pieleen. Joo. Mitäs sitten muuta vielä merkinnöistä? No joo, sitten se partion tehtävä, niin kuin mä sanoin, on olla se silmät ja korvat, niin
jos sieltä nyt löytyy joku asia, mikä niin kuin, minkä haluatte laittaa mieleen, että täällä oli outoja jälkiä, taikka koira reagoi, taikka löytyi kaljapullo, niin merkatkaa se sinne karttaan, koska se on huomattavasti helpompi merkata siinä, kun te olette siellä paikalla, kun yrittää jälkeenpäin miettiä, että hei, missä se oli, oliko se täällä vai oliko se tuolla vai missä oltiin. Ja merkatkaa sitten täältä tärkeydeksi, että no, ei tämä nyt välttämättä tähän etsintään liity, mutta laitetaan nyt muistiin, niin laitetaan se vähäpätöiseksi ja merkataan se tänne karttaan. Niin nyt toi sijainti menee tuollaisessa hailuksi tuolla, se ei edes häiritse sillä kartalla, mutta se on tallessa siellä. Et jos siihen täytyy palata, niin se on tallessa. Toisaalta kun niitä merkintöjä tekee tänne karttaan, niin nämä on sitten myös hyviä semmoisia muistelupisteitä, että kun jälkeenpäin joutuu miettimään, että raportoimaan asiaa, niin noiden mukaan voi vähän yrittää hahmottaa sitä. Mutta tämä on niin kuin partion tehtävä määrittää, että oliko tämä nyt merkittävä etsinnän kannalta, oliko se normaali vai vähäpätöinen. Ja erittäin merkittävä on semmoinen, minkä te soittaisitte johtoon, tai soittakaa se joka tapauksessa johtoon, että hei, nyt löytyy kyllä semmoinen juttu, tai nyt on semmoinen havainto, että tämä nyt saattaa vaikuttaa etsinnän kulkuun. Niin merkatkaa se erittäin merkittäväksi, soittakaa johtoon. Jos se on normaali, että okei, ei nyt tiedä, onko vaiko eikö, niin merkatkaa ja käyttäkää harkintaa, että soitatteko myös perään vai annatteko olla niin. Ja sitten nämä niin kuin partion omat merkinnät ja suora arvio, että okei, tämä kaljatölkki on jo niin vanha ja hintalaput tai etiketit niin haalistuneita, että tämä todennäköisesti ei liity tähän asiaan, mutta haluttiin merkata, niin laitettiin vähäpätöiseksi. Hyvä. Hei, kello tuli taas, kuulkaas, tasan. Varmaan kaikki käytiin. Pidetään tauko, mutta ei me nyt taukoa tätä käyttämättä hyödyksi, niin otetaan harjoitus tähän saman tien sitten valmiiksi. Eli voitte nyt tauon aikana tai tauon jälkeen merkata sinne kartalle jonnekin jonkun pisteen. Miettikää sille, tai keksikää itsellenne partionimi. Laittakaa jalkakoira tai auto sen mukaan, missä viimeksi olette ollut, niin kuin minkälaisessa tehtävässä. Numeron saatte itse keksiä. Ehkä nyt voisi laittaa sinne sitten myös sen kautta nimikirjaimet tai ihan vaikka jotakin, että jos joku muu sattuu olemaan jalka 12, niin tiedätte, että toi on teidän. Pisteen tyypin saatte valita itse. Ja pointti on nyt sitten se, että merkatkaa tärkeydeksi oma osaaminen karttahimmelissä. Ja ne, jotka ei osaa ollenkaan, totta kai tärkeitä, taikka erittäin merkittävä, anteeksi. Hei, ääkkönenkin toimii. Eli ne, jotka ei osaa ollenkaan, on erittäin merkittäviä, on käyttänyt harjoituksessa normaali, vähäpätöinen, käytä viikoittain, haluan oppia lisää. Tämä on nyt vähän väärinpäin, mutta korostetaan merkitystä. Ja no okei, tuo rooli tuli nyt ehkä jo tuostakin ilmi, mutta lisätietoihin, että missä roolissa yleensä toimii ja kokemusvuodet, kauanko ollut näissä hulluissa hommissa mukana. Ja jatketaan 5 yli.